Jesso Amppu rulaa. Mä oon tosiaan lähdössä klubireissulle, tämmöselle pelireissulle Vaasaamalla Koskenkorvassa nytten. Ja meillä kävi silleen, että tää bussi pysähtyi. Ja tässä on alkoholiongelma täällä bussikilla. Ei, kuski on ihan selvinpäin, se on puoltanut nollat. Mutta toi alkometri, se mikä starttia niin kuin juttu, niin se niin kuin löi jotenkin jumiin, reistaili. Kaikki on kattonut, koski ei joudu mitään, mutta nyt me ollaan jääty, mutta mun mielestä on niin ironista, että se on just nimenomaan Koskenkorva. Että ei tässä sen videossa se niin isompaa sisältöä. Että jos olit katsomassa Vaasa-matsia ja sitten niille jäbille siellä Hämeenkyrössä, niin terveisiä. Moi!